rapsu kuoli. Mä arvasin, rapsu tuli kosta vai self report. Ei ota self reportta vai ottaa. Securityssä löytyy ruuvis kameroilta. Sä tää ihan nipenkaan roskia viemässä. Mä olin reaktorissa ja mä näin kyllä, kun Koplar juoksi sekkuriti, mutta mä olin reaktorissa niin pitkään, kun mä tein Simon Seisiä tänne ykkösestä kymppiin tehtävä. Siis mä olin admin tapla ja mä katsoin, että siellä oli kameroilla kaksi äijää jonkin aikaa ja sitten tuli reportti. Mä en tiedä, onko siinä voinut pentata pois. Admin mapista, että reaktorilla oli yksi ja kameroilla kaksi. En kattonut reaktoria tarkasti. Mä katsoin vain kameroille kaksi. Se olisi voinut siis konfirmaa silloin sen, että Uive olisi kusettanut, mutta joo. Ei voi sanoa sitten mitään. Mitä, Ipe, mitä tehtävit teit oikealle? Hän heti alku. Ootas nyt. Siinä oli se, missä piti heittää niitä sinne roskakoriin myös. Se toinen ja mikähän se toinen oli. Mut tota, niin no tästä ei varmaan mistään näe, että kuin nopeasti tai raportti tapahtui tai niinku mitään, koska tota... Ei, tässä on vaan se admin teema. Olen tehnyt noi tehtävät, niin ei, tää ei kyllä self-reportti, en ainakaan uskois, että ois. Koska rapsu juoksi niinku suoraan siihen, se raportti tuli niinku suoraan. Et ei tossa ajassa ehdi niinku tappaa ja raporttaa. Jos sä rapsuat oikeesti impostorin vihaan, se on loppuelämä, niin saa. No ei, sitä oli vähän liioteltua. Ja rapsu on 7. kerran impostori. Se oli elektrikaalis vissiin. Juu, kyllä. Siellähän se. Siis minä ja Mikkis oltiin eka tehtisi tehtävi. Mä tein sen, että missä vietetään vipuilla. Sitten siinä oikealla on ne, mitkä kolme tahdista. Lähin just storageen päin Vex. Sitten sähköt lähti. Olin menossa takas. Ja ehittikö ne korjaa noin sähköt lopussa vai ei? Mä olen ihan varma. Niin tota... Sitten mä menen takas, ja sit siinä oli just siinä, missä korjataan sähköt. Niin, Mikkiksi se ruumis? Garge, missä oot ollut? Mä en oo nähnyt sua missään vaiheessa tätä peliä. Mä oon ollut aika paljon yksin, mutta mä olin menossa loppuun. Etsikö se oli Mikkis? En mä ois halunnut tappaa. En mä ois niinku legit halunnut tappaa Mikkis, mutta kun mä olin vähän niinku... En mä ois halunnut tappaa Mikkis. Mä oisin halunnut tappaa Gargen tohon mieluummin. Iltaa Eragomet. Kuka tuli mua vasta, kun... Mä lähdin tuolta sähköt pois. Kuka tuli mua vasta sit niinku Storagesta päin? Silloin aika, vähän ennen reportti. Meidän ehkä, mutta siis siitä oli kyllä jo tuli melkein jotain 15 sekkaa tyyliä. Okei, olis kukaan kameraa siis tossa? Mä en nähnyt. Mä olin admin mapissa. Okei, kuka ei ollut kameraa? Onks kukaan ventannut sit, jos oot admin teemallis? Ei oo ventannut, mutta tappo kävi. Siellä oli kaksi tyyppiä jonkin aikaa. Mä en esinyt. Tällä rundilla. Tiesikö tosi yksen jappa, kun sillä on ehkä vähän liikaa dataa nyt. Sillä on ehkä vähän liikaa dataa. Admin huoneessa oli. Ketäs oli reaktorilla? Mä olin olemassa ainakin. Minä. Mä olin nyt tulossa reaktorilla. Ainakin Ipe juoksi elektrikalista poispäin. Eikö tossa ollut äsken kaikki muut paitsi Garge? Joo, mun Ipe mielestä. Mä rupesin miettimään. Ei, Ipe. Ipe oli se, se juoksi sähköiltä siihen loverenkinelle. Teki siinä jotain ja sitten mä katsoin. Mä niin Super Bialki, kiitos Fallista. Koska Garge, sä oot ainoa, joka ei ollut Koska Ipe juoksi poispäin, kun mä menin
sinne reaktioon. Mistä kohtaa näette Ipe? Siis me mentiin, minä oliks se Leva ja Ipe mentiin reaktorille. Ipe jäi ihan siihen vaan niinku alaste. Ja Ipe oli, meidän, eikö se ollut meidän kanssa sähkössä? Joo, sieltä mun mielestä tulitte molemmat. Se, no, eli voisin haastella, että se voi olla mahdollisesti se rapsu. Minä olin ekana tekee ase... ...reportille tää kun kaikki muut on... Siis mä olin legit... ...puolustaudu. Mä ja Rapsu mentiin tohon alkuun weaponsille, vedettiin toi... Sitten mä menin tonne navigationiin tekemään mun loput tehtävät, menin sieltä kiersin tohon adminiin, mutta mä näin kun toi Rapsu lähti niin tonne kahveteriaan päin, silloin kun se oli ottanut se weapons uploadin, ainakin mun kanssa... Kyllä, minä juoksin medbeille. ...voinut keissata administa ja lähteä sieltä pois. Kyllä, mutta minä olin ekana alemmalla tekemässä tota, niin mä en ole kyllä mitenkään ehtinyt sit sieltä tappaa ja tulla sitten selviä. Mutta jos ei tää nyt voinut olla IP, niin sitten on pakko olla Karge. Jos... Niin. Sitäkään Rapsua silmällä. Mutta kun Rapsukin oli kyllä reaktorilla. Kun mä olin legit eka, joka korjasi se alemman. Tämä on ollut ihan viime hetkellä. Tämä on helppoa ja kivaa oikeesti. Kaikki uskoo kaiken. Siis tätä mä sanon. Aina kun mä oon impa, kaikki uskoo kaiken, mitä mä sanon. Mutta sitten kun mä oon vittu crewmate, kukaan ei usko mitään. Mä en vaan käsitä. Tää on just tätä perussettiä. Mä sanoin teille just ennen peliä, että aina kun mä oon impo, te uskotte kaiken, mitä mä sanon, mutta sit kun mä oon kryymme, että kukaan ei usko mitään. Taas ihan sama. Mä en vaan ymmärrä tätä. Okei. Okay. Ei vaankaan impo pari. Okei, mä oon ollut menossa sähköillä, mä oon tässä niinku yyristeyksessä ihan päässä, melkein sähköön ovilla, niin tuli reporttina. Mä arvasin, että se kuolee tyyppi. Joo, mä oon tällä hetkellä kafeteriassa hakemassa havujuomaa. Sä kun kaikki muut. Mihin suuntaan toi Ipe lähti, kun mä ja Ipe mentiin tohon alkuun tonne reaktorille, sitten mä tein sitä pitkää tehtävää ja... Ipe on muuten. Periaatteessa juosta tonne taaksepäin. Ipe. Ipe, saat muutella. Sori. Mä oon tuossa laboratoriossa tekemässä tehtävää. Okei, okay, se voi olla labrassa. Mä en kerennyt juoksua. Siinä oli joku semmonen timanttisysteemi, mikä piti tehdä siinä. Joku semmonen. Tervetuloa messiin kaikki. Kiitos kaikille. Okei, padi on sähköillä ja siinä oli niinku, ketkä kaksi, siinä oli kaksi äijää mun kanssa niinku, jotka tuli siihen. Se, mä olin mä siinä kaksi. Ainakin. Tosiaan siinä oli toi Uive ja, siis mä olisin sanonut niinku, että Turkoosi oli se toinen, ketä mä näin, mutta ehkä mä näin sut vaan, se on vähän samanlainen. Mä näin jonkun toisenkin siinä sun lisäksi, Karke. Sut mä näin ja sitten jonkun jalat mä näin siinä kanssa. Mä sanon nopeasti semmoisen infon, että ton tapon takana, se on luultavasti tapahtunut valojen aikana, niin Samppi ja Niina ei ole ton tapon takana, koska me ollaan nyt tällä hetkellä tuolla reaktorin labrasuunnalla. Missä päin te ootte siellä, koska mä oon labras, mä en oo nähty teistä ketään. Tunnelis. Te ootte tunnelis tällä hetkellä. Mä oon siinä muuta. Siis ootte sitä niinku stackis vai miten te voitte nähdä toisinne, kun... Ennen valoa ja mentiin ylöspäin. Okei. Okay. No mut joo, siinkin on ventti mun mielestä siinä Ecoms. No joo.
Siis mä, no niin, mä oon varmaan karketa tai ainakaan voinut tappaa, koska mä niinku kävelin sillä, että mä näin niinku mun pikkuvisiossa koko ajan niinku suunnilleen karken jalat, että se olisi kyllä kadonnut sitä visiosta, jos se olisi tappanut. Mä menin heti korjaa sähköt, sit siinä taisi olla Koflor, sen jälkeen menin Koflorin kanssa admin tableissa, siinä oli se, missä vaihdetaan punaiset valkoisiksi. Sen jälkeen mä kävin tuota greenhouses vetää lehdet, sen jälkeen mä olin juoksemassa tonne labraa tekemään tehtäviä, että karke tuli mua vastaan just siinä decomsin alhaalla. Ja nyt mä oon tällä hetkellä labrassa. Mutta eikö se oli tuossa aika rundia alkupuolella? Tai niinku, et se ei ollut kuitenkaan lähelläkään tuota loppuun? No siitä on joku 20 sekkaa ehkä. Karge ei saa tappaa, se karge voi sitten voi lavastaa ensin. No huhhuh. Wee! Hei, missä buddy? Ei saasta! Tää no niin, ensinnäkin tää toinen buddy on siinä decontaminationi siinä justiinsa ovilla. Ja mä lähdin juoksemaan valoilta, Garke tuli suoraan mun pelässä, mä pelkäsin, että se tappaa mut. Sit kun mä reportoisin ruumiin, niin näkyy veri ja Garke kuoli siihen mun viereen vielä. Elikkä mulla on semmoinen oma epäilykseni tästä, kun tuo valot meni äsken. Ipe oli korjaamassa niitä valoja siinä, ja mä menin katsoa, siellä oli nappuloita, niin ne kaikki nappulot sammu siitä, niin mä epäilen, että Ipe kävi sammuttaa, nyt se tuli mun perässä ja tappui Garkinkin vielä. Joo, se varmaan näyttää siltä, mä nimittäin kusin tässä. No mut miten valot voi kusta? siihen tuli joku mun viereen. Ei vittu, tää oli ihan sairas tappo. Joka tuli siihen mun viereen. Te voitte mut... Sä olit ensin yksin tähän... siinä. Niin oli, mut sen jälkeen... Siis mä tulin vasta sinne silloin kun sähköt oli korjattu. Mä uskon Koflorin teoriaa, siis... Eli tää on Koflori ja Rapsu. Tää on se ole Ipe. Miks se on yhtäkkiä pomivarma Rapsu? Eikä Koflor sussaa sua, että sä rupet syyttää mua. Heitin melkein leivä, kun et mä sanoin. Siis et sä Koflor nekin nähny, ku... Vamos!